Amazon. Jeff Bezosin 26 vuotta sitten perustama kirjakauppa, joka on nykyään maailman neljänneksi arvokkain pörssiyhtiö, on tunnettu verkkokauppa Amazonista, mutta pyrkii laajenemaan lähes kaikkeen. Tällä hetkellä Amazon havittelee markkinaosuutta muun muassa viihteen suoratoistopalveluissa, terveydenhuollossa, maata kiertävissä internet-satelliiteissa, kodin turvajärjestelmissä, Alexa-älylaitteissa sekä avaruuden valloittamisessa. Amazonin nopeiten kasvava liiketoiminta on kuitenkin monelle tuntematon AVS, eli Amazon Web Services. Web Services alkoi sillä lailla, että kun Jeff Bezos aikoinaan perusti Amazonin, mikä muuten sekin on musta hauska tarina, siis hän oli menestyvässä tämmöisessä vipurahastossa töissä ja tota, mietti, että olisiko, oli vähän ymmärtänyt tämän pitkähäntä idean siitä, että jos pystyykin pitämään kirjojen osalta, jotka on helppoja pakata, niin pystyy pitämään tota, pelkkää varastoluettelua, niin ei tarvitse omistaa niitä tuotteita, mutta pystyy kuitenkin pelkästään sillä, että myy tuotetta, jota ei ole olemassa, ei ole paljon kysyntää, mutta kun, mutta kun se kysyntä tulee, niin voisi toimittaa sen kirjan. Tähän perustuu se Amazonin suuri oivallus, niin sen verkkokaupan yhteyteen perustettiin Amazon Web Services. Ja siinä on sitten paljon semmoisia, esimerkiksi niin moni oli siihen asti yrityksille varsinkin, niin myynyt vähän niin kuin hintoja ja julkistettu. Ei ollut niin avointa peliä niin kuin Amazonin kautta, toki muidenkin kautta, mutta Amazon oli vähän uraurtajia siitä, että ne julkisti verkossa ne hinnat ja sitten ne alkoi ottaa markkinaosuutta sillä, sillä yksinkertaisella metodilla. on sinänsä ilman näitä tekoäly- tai muita sovelluksia, niin sehän on tavallaan niin sellunkeittoon siihen verrattuna ihan rakettitiedettä. Eli jos ajatellaan jäähdytettyjä altaita, missä on palvelimia tai mitä, mitä, ikinä niissä onkaan, niin vois, voisiko kuvitella yksinkertaisempaa bisnesideaa? Verkkokauppa Amazon kertoi elokuussa laajentuvansa Ruotsiin avaamalla Tukholman lähettyville Fulfillment Centerin eli logistiikkakeskuksen. Amazon Web Services avasi Ruotsiin datakeskuksen kuitenkin jo 2018 lopulla. Koko Amazonin liikevaihto ylitti 232 miljardia dollaria vuonna 2018. Amazon Web Services toi tästä potista miltein 28 miljardia dollaria, eli noin kymmenes osan. Mielenkiintoista vuodesta 2018 tekee se, että AVS toi koko konsernin liikevoitosta 73 prosenttia. Mä uskoisin, että sijoittajille keskeinen argumentti on se, että jos sanotaan, että tällä hetkellä 5 prosenttia tällä hetkellä on ehkä pilvessä ja 95 prosenttia on sitten niin kuin eri firmojen omilla puolilla. Tästä johtuu tämä jonkinlainen Klondike-ilmiö. Mutta siis perusidea on se, että jos me nähdään, että siinä on 20-kertainen kasvumahdollisuus vielä jäljellä ja se on tällä hetkellä tämmöinen ää, näiden maailman suurimpien teknojättien ää, vaurauden lähde, niin minkälaiseksi se tulee? kun me nähdään, millaisia hyppyjä tehdään, sitten oli kyse tekoälystä, koneoppimisesta. Ja mä luulen, että monella sijoittajalla se kiinnostus tulee siihen, että kun huomataan, että näillä yhtiöillä myöskin sen lisäksi, että niillä on näin isot markkinaosuudet, niin siinä tulee nämä skaalautumisedut, eli ne joutuu suhteessa liikevaihtoon sijoittamaan vähemmän varoja, siis prosentuaalisesti tuotekehittelyyn. Eli niillä on suomeksi noin eniten varoja käytettävissä tuotekehittelyyn, jos ei mietitä jotain Kiinaa kokonaisuutena tai muita niin isoja toimijoita. Mulle itselleni jonkinlaisen vaikutuksen teki, kun mä olen ollut tekemässä kirjaa kollegani kanssa tämmöistä Maailman 50 vaarallisinta yhtiötä kirjaa mutta jossa joutui perehtymään sitten Amazoninkin, joka on siellä kärkikymmenikössä nimenomaan kasvuvauhtinsa ja, ja sen tavallaan maailman hallitsevuuden näkökulman takia. Ei niin, etteikö se olisi niin kuin hieno yhtiö monella tavalla. Niin silloin joutui, muistan yhden tämmöisen Seeking Alpha sivustolla olevan analyytikon, joka purki sen kauhean hyvin siitä, että jos mä nyt sanon karkeasti, että Amazonin tuloksesta 75 prosenttia tuli Amazon Web Servicesistä niin kesällä 2020 samaan aikaan, kun se oli vain 15 prosenttia yhtiön liikevaihdosta, niin se jollain tavalla kertoo, että millainen syömähammas ja millainen rahantekokone se on. Maailman tietoliikenteestä vain 5 prosenttia on pilvessä, eli kasvupotentiaali on valtava. Amazon Web Services hallitsee pilvipalveluita 32 prosentin markkinaosuudella, joka tekee siitä äärettömän tärkeän pelaajan maailman markkinoilla. Palvelut, kuten Netflix, Pinterest ja Zoom, pyörivät heidän palvelimella. Onko tähän kääntöpuoli? Mä oon aika kehitysoptimisti yleensäkin, että tämä. Tota sitä, että esimerkiksi dataa tulee lisää tai jotain muuta, niin mä en ole jotenkin mun niin DNA ei oikein suvaitse sitä riskinä, vaan mä näen se enemmänkin mahdollisuutena ihmiskunnalle, jos nyt miettii isommin. Mutta sitten samaan aikaan mun mielestä se ehkä semmoinen naivius siitä, että tota, jos... Kyse on aika yksinkertaista. Niin kauan kuin kyse on yksinkertaisesta tietohallinnasta, niin sitten se, tota, se arvonmuodostus tulee kuitenkin vaan siitä säilyttämistä. Niin ajattelisin, että se pitäisi olla niin bulkkituote, että se olisi vähän niin kuin vesijohtovesi. Eli että tota, siitä saisi sellaista niin kohtalaisen tasaista tas, kassavirtaa, mutta ei niin, että se olisi tota, niin kuin maailman arvokkainta se, kenellä sattuu olemaan. Tämä herättää sitten Varmaan niin joillekin ihmisille sen kysymyksen, että mitä jos ne kurkkaa niitä tietoja. Koska mun mielestä yksi se teknologian niin kuin, ja nykymaailman suurimpia, niin kuin, ehkä eriarvoisuuttakin aiheuttavia tekijöitä on se, että kuka hallitsee sitä dataa. Paljon puhutaan siitä, että se data on nykyajan kultaa, mutta ei saada oikein artikuloitua, mitä se tarkoittaa. Mulle se tarkoittaa taas vetoisin siihen 50 vaarallisinta yhtiöitä kirjaamitaan, niin yksi sen suurimpia opetuksia, mitä siinä oli jollain tavalla, kun aina näki konkreettisesti, että mitä esimerkiksi kun Amazon näkee kaikkien sen, mä verkkokaupan puolelle, että kun se näkee siellä kaiken kilpailijoidensa ostotoiminnan tai muu niin se tavallaan se informaation määrä tai mitä mainoksia ne klikkaa just ennen kuin ne, ennen kuin ne tekee ostopäätöksen, niin tämä antaa valtavan tiedon, oli kyse sitten näiden alihankkijoiden tai siellä alustalla olevien toimijoiden luotottamisesta, taikka siitä, miten, niin kuin, miten kuluttaja käyttäytyy. Niin ihan siihen, että tota, voi oppia vaikka tätä mainitsemani retentiota, oppii näkemään tarkemmin, että mikä on jonkun yhtiön arvo. Mä sanoisin tästäkin mielellä yhden esimerkin. Just tota, tällä viikolla tämmöinen yhdysvaltalainen DoorDash-niminen tota, tavaroiden kuljetusfirma, tämmöinen tota, listautu pörssiin ja se heti ensimmäisenä päivänä sen arvo nousi 80-100 prosenttia. Ja siinä yksi tämmöinen äh, tota, äh, Softbank-niminen yritys, japanilainen yritys, jota, joka omista, om, omisti aikoinaan, tai tota, jos ostaa ajoissa Supercellin, niin, tota, koska ajattelin, että se on niin P-luvulla ihan, ihan niin kuin vielä edullinen heille, niin malliesimerkki on muun muassa, että he pari, joku aika sitten niin he, he ostivat neljänneksen tuosta DoorDashista ja maksoi siitä 680 miljoonaa taalaa. Ja nyt se oli ton ensimmäisen pörssipäivän jälkeen, niin se arvo oli yli 11 miljardia. Eli silloin tavallaan siinäkin on niin kuin mun mielestäni firma, joka pystyy aina niin kuin, näkemään ajoissa tuommoiset supersellit, jolloin niin 20-kertainen arvon nousun saaminen. Eli moni näistä yrityksistä siirtyy mun mielestäni lähemmäksi semmoisia jollain tavalla niin kuin pääomasijoitustahoja. Niille, ne puhuu semmoista kuin killzoneista. Eli se on niin kuin alue, johon ei kannata muiden pääomasijoittajien mennä, koska ne yritykset joka tapauksessa tapetaan tai ostetaan pois, koska niillä on niin paljon markkinavoimaa. Tämä on niin kuin suuri uhka minusta markkinataloudelle. Mä en edes mielelläni puhu kapitalismista, koska sitäkin, sekin mielletään, että tämä on niin arvovarautunut maa. Että on järkevämpi mielestäni puhua toimivasta Tota, markkinataloudesta kuin kapitalismista, mutta on tämä uhkakapitalismille. uhka kapitalismille, tämä niinku, tää näiden näin nopea niinku tiedon avulla oleva ö, niinku vallankasvu. Tutkimusyhtiö Gartner uskoo pilvipalveluiden markkinan nousevan 17 prosenttia vuoden 2020 aikana jopa 260 miljardiin dollariin, eli kasvavan miltein 40 miljardia vuoteen 2019 verrattuna. AVSllä on siis mahdollisuus laajentua räjähtävällä vauhdilla ja vain tulevaisuus näyttää, kuinka iso siitä tulee. Pelottaako sinua oman datasi tulevaisuus? Osallistu keskusteluun somessa, tilaa kanava ja tykkää videosta.